Koupukoosi Sorchi, jakso 10. Ekaksi tulis 15 päkkiä sokeritotukoksua, niin ei liho. Sitten tulis vanha legenda, Pringles Hot and Spicy. Sitten tulis 1,5 litran punainen mentula, niin saa kunnon pärinät. Ja jälleen kerran tulis vähän irtomamuja. Sitten taas yksi vanha legenda, Doritos Nacho Queso. Nam nam. Tätä ei ole hetken ollut, niin yksi vihainen krokotiili. Sitten tulis yksi aarrearkku. Ja sitten tulis yksi Pluto-patukka. Tajusitteko te, kun se on niinku Joo, kyllä. Ja siinä oli kaikki tämän päivän huijaus. Viimeisellä tulee vielä Masuri, legenda King-legenda, aina menossa mukana kauppakassi, TikTokien King-legenda kuningas, aina mukana voittaa kaikki, nam kunnon pärinät herkkuu. Ja siitä vähän kuitin poikasta.